Okei, aloitetaan. Eli lehdistötilaisuus, Nokia Cobra, lopputulos 51-78. Paikalla pelaajista Daniel Dolen, Damon Williams, päävalmentajista Ville Tuominen ja Damian Dantzler. Aloitetaan eka kotijoukkoilta, Daniel Dolen, jälleen hyvä peli sinulta, mutta se ei tarvitse tässä hetkessä ainakaan niin mieltä lämmittää, niin mitkä on sun kommentit pelistä? Joo, no, eka peli uusissa puitteissa, että niin siinä viikon ehtiin helposti harjoittelun vetään ja käytiin enemmäkseen puolustusta, ehdittiin käydä läpi ja toi hyökkäys jäi vähän pienemmälle. Sehän näkyi siinä. Ei oikein pyörinyt jo tossakin. Meidän syötöt tuli 8 syöttöä, niin ei sekään hirveästi ollut. Hirveästi ollut, niin se kertoo paljon hyökkäyksiä. Onko kysymyksiä? Meni heille. Hei, voit mennä sinulle. Kyllä. Kyllä. And Damon, you always seem to play good against Nokia, so what are your thoughts about this game? Oh, it's a tough game. These games after Christmas can go either way. You know what I'm saying? Last year, Nokia gave us a whooping, so this year I was just wanting to focus and ready to come into the game. We have to go. You had a big lead in like a double-digit lead in the halftime, and then you pretty much wrap things up in the fourth. But like, what was the fuel for the last quarter? Fuel for us just going down the stretches, try to get better each day. We got a good player, so we got to build kind of chemistry all over again a little bit. So we just want to try to get better every time we step on the court with each other. Just do as best we can. Thank you, Damon. Kotijoukkueen päävalmentaja Ville Tuominen. Ainakin niin kuin intensiteetti näkyy, että se oli niin kohdillaan, mitä sä ennakoit aiemmin. Sitä voi vaatia. Sitä näkyy kolmannella neljännessä, mutta tämä se ei riittänyt voittoon saakka. Niin mitkä on sun kommentit tässä pelissä? No Dolehan tuossa sanoi hyvin, fiksu kaveri. Puolustusta on harjoiteltu, puolustus oli, okei, sieltä tuli virheitä, Van Andersen kolkit oli sellaisia merkkausvirheitä, että siinä tuli huono kommunikaatio, joka oli odotettavissa, mutta 78% noin tulivoimaiselle joukkueelle ei ole huono suoritus, kun kaikki on uutta, mutta sitten hyökkäys oli sekaisin kuin seinäkello, että se näkyy, että sitä ei ole ehditty käydä. Me käytiin oikeastaan kuukauden asiat viikossa. Toivoin totta kai 2-22 kolkit kotona, jos olisi heittänyt paremmin, niin se olisi voinut auttaa, mutta vastustaja oli tänään hyvä, ei ole kysettäkään siitä mun mielestä. Coach did a great job. I think the team played really well. Jones heitti kovia heittoja, Damon heitti kovia heittoja. Morris kun saa pallon 3 sekuntia, niin sitä ei sieltä siirrä kukaan, vaikka olisi kuinka iso kaveri. Et siinä niinku, Lapua on hyvä joukko, tuolla koolla ne pystyy säkittämään sen paintin todella hyvin, ottaa meidän sisäpelin pois ja sitten kun kaukaa ei osuta, niin todella tuskaisen näköistä. Mutta huomenna korjataan virheitä, perjantaina pelataan paremmin, ei tässä niin kuin, jos tämä nyt olisi tänään ollut nappisuoritus, niin kyllä mä olisin vähän niin. Kysymys ja Ville. Ei. Papadi jatkaa olisi paljon Kaarella, miksi? Ei ollut kyllä tarkoitus, että hän pelaisi Kaarella, se oli ehkä enemmän sitten niin kuin, se, että hän ei ehkä sitten ehtinyt sinne korjalle. Kyllä oli tarkoitus, että hän pelaa sisällä, ei meillä ole siinä muuttunut mikään. Se oli ehkä hän tuskastui, siinä tuli askeleita ekalla puolella. Tai että sieltä korinalta ei saanut viimeisteltyä niin hyvin, niin ehkä hän tuskastui siihen ja sitten lähti hakemaan palloa vähän kauemmin. Hänellähän on hyvä se keskimatka heitto. Ei siinä ole kyllä mitään sellaista, että Papa olisi. Että me haluttaisiin hänen pelaavan ulkona, niin sitä ei kyllä. Toinen vielä, että Kaamua vastaan tehtiin ainakin ekalla jaksolla paljon vielä pisteitä. Olisiko pitänyt saada vähän enemmän apuja? Joo, Ede on ollut kipeä tässä. Et siis Ede oli yhden harjoituksen vaan mukana. Et se valitettavasti näkyy, se täytyy hänelle niinku. Tekosyyt on tekosyitä, mutta hänessä näkyy se, että hän ei ollut ihan 100% kunnossa. Sen takia myös minuutit oli vähän pienemmät. Mä uskon, että edes saada paljon enemmän. And then head coach for the Cobras, Damian Dantzler. Apparently you had a week break this time and you had a pretty decent game, to my eye at least. What are your... guys came in pretty focused tonight. We had 5 days off, actually, our first day practicing. Monday night late.
Bernard got in late last night. He was on one of those trains that split and ended up in Lockheed. So he was there earlier, but he didn't get home until about midnight or so. As far as what we did today, I thought our guys played pretty good defense, but at the same time, the turnovers could be Achilles' heel. It's been one throughout the year. We got to screw up that. We want to get better, and we shot it well. I mean, it's not. Dia only 6 points. That's kind of rare. So he has to get his legs back under him. Scamo missed a lot of wide open shots that he probably would normally make, and so did Herbert Postman. So I mean, we expect a tough game on Friday. It's a quick turnaround for guys, and guys just got to get rest, and we're looking forward to it. Any questions? Here you go. Thank you. All right, safe travels.